Terve. Mä tein vaan tämmöisen erilaisen videon tuota. Nyt on kotioloissa ja tässä ajattelin tehdä tämmöisen videon. Ja aiheena olisi tuota paheet. Mikä on sinun paheesi? Mä voin ainakin kertoa, että itsellä on lähes sanottuna energiajuomat, kolajuomat ja heräteostokset ja sun muut tämmöiset näin. Ja toinen tuo niin kuskihommat, ne voisi luokitella pahiksi ja millään tavalla hyväksi. Ja mulla on ollut rahan kanssa, käytön kanssa ongelmia. Sehän tietenkin kun mulla sattuu olemaan ADHD ja mulle annettiin todettiin ADHD, kun olin 4 vuotta, että mä sain diagnoosia alle 5-vuotiaana. Ja mä olin ensimmäisiä ADHD-potilaita Keski-Pohjanmaalla. Ja sitten huomannut aina, että kun saa rahaa pikkusinakin, että se polttaa tietysti sormia heti niin valakia tietysti näin. Niin nyt tässä viime vuosina mä oon sattumoisin kerran mietin, että mistä se johtuu, kun laitoin Googleen ADHD, rahaongelma, talousongelmat, niin sieltä tuli valtava litania tutkimuksia ja väitteitä ja kommentteja sun muita. Ja sitten mä kysyin yhdessä ADHD-vertaistukiryhmässä, niin 90 oli samanlaisia ongelmia, että se on johtu siitä. Mutta energiajuomat taas pahin on se, että kun silloin kun batteri tuli, olisiko jotain 2000-luvun alussa tai olisiko 90-luvun, niin silloin mä arvisin niitä pikkusia mustakultaisia juomaa ja juonut niitä pitkin vähän, siitä lähtien vähän pitkin poikin. Mutta on ollut semmoisia pitkiäkin kausia, että on juonut yhtään, mutta kun mä olin ammattikoulussa Muoksella, se räjähti käsiin. Niin se energiajuomien käyttö se räjähti. Mä join siis tosi monta isoa tölkkiä vuorokauden aikana ja eihän mä ikään nukkunut paljon yhtään ja mun meno oli muutenkin jo aivan karsia silloin, mutta nyt milloin mä aloitin taas, olisiko kesällä, kesällähän mulla oli melkein vuoden juomatta, mutta kesällä taas retkahin ja nyt se on taas vauhti kiihtynyt näin ja se on mun yksi pahin. Ja jokaisella on tietenkin niin kuin paheet ja jokaisella on niin kuin omat pahensa ja se voi olla niin kuin ihan mitä vaan. Ja mulla on omat paheet ja teillä katsojilla on omat paheet, mutta mitä periaatteessa mitä vaan siinä on. Ei niinku, totta kai, en sanoisi, että pitää olla paheita, mutta niitä vain on. Mutta jos se olisi paheita, niin niitä erottaa niitä hyviäkin asioita niistä paheista. Että se on vain sama asia, niin kuin kolikolla on kaksi puolta, että on niinku etupuoli ja nurjepuoli. Niin se on vain sama asia. Ja Sitten mitähän muuta paheita mulla on. Mulla on ollut tässä elämän aikana aika vastoinkäymisiä näin. Mutta nuo ainakin paheita, nuo energiajuomat ja rahan tuhlaaminen. Ja harrastan tätä valokuvausta ja videoiden tekemistä, niin tietenkin nuo parempi objektiivi niin kuin tämmöiseen tubettamiseen olisi ihan hyvä. Ja valokuvaukseen tietenkin tarvitsisi vähän paremman, mutta tällä hetkellä olen työtön ja eläkkeellä oleva ja niin en saa oikein paljon tienatakka ja mutta olisi mukava jotain tehdä sivu, että saisi pikkusen sitä ylimääräistä. Joo, että valokuvaus on ollut aina mun koko ikää niin ollut semmoinen intohimo. Silloin kun rupesi kamerapuhelimia olemaan ja ennen sitä, kun tuli filmikamerat, niin silloin rupesin jo valokuvaamaan eri asioita. Ja muistanko
mulla meni monta niin kuin, tuota, vilmirullaa reissulla, niin kuin, että piti aina olla varastossa ja, tai niin kuin, taskussa tai niin kuin, mukana repussa tai jossain muualla ja tämmöisessä näin. Ja, tuota, sitten oli silloin oli patteri toiminen, niin kuin nuo kamerat, niin patterilta piti olla aina monta pakettia, tuota, että kesti tasainen vaihtaa näin. Mutta sitten tuota, ensimmäinen digikamera oli varmaan silloin, kun oli Muhoksella, olisiko 2007-2006 sillä välillä. Ja siinä oli patteri vielä ja siinä oli semmoinen, mä en muista monen kuin minkä kuin muistikortti, sillä ei paljon saanut, mutta se oli, siinä oli 720 se pikseli ja se tarkkuus ja silloin se oli yksi kova sana ja sitten tuota ensimmäinen järkkärihän mä hankin vasta tuossa 4-5 vuotta, se oli Canon EOS 2000D ja sehän oli, kaikki oli niinku uutta ja se oli niinku se kuvien laatu ja se videoiden tekeminen ja tiedätkö tämmöinen näillä tuota niinku Canonilla, ensimmäisellä Canonilla, niin se oli niinku, se oli jotain aivan älyttömän upeaa ja semmoista aivan niinku kaikki oli uutta ja mahtavaa ja sitten tuota kuvasin sillä paljon ja sitten tuota sitten mä rupesin jossain vaiheessa katsoa näitä parempia järkkäreitä ja sitten tuli tuota markkinoille tuli tämä Canon 90D ja mä katsoin videoita ja katsoin eri tuota kyselin eri Canonin ryhmistä valokuvaajan neuvola Facebookissa esimerkiksi kysyi, että minkälainen kamera ja runko tämä on ja kaikkia tietysti katsoin videoita ja niin hankin niin tietoa niin mahdollisimman paljon siitä, että minkälainen on ja onko se niin ostamisen arvoinen. Ja siis tosiaankin mä niin ihan niin kiinnyin siihen kameran, niin mikä runko mulla on nyt ollut muutaman vuoden tai yhdessä, niin en ole kyllä niin päivääkään katunut ostosta, että on niin enemmänkö tuota, niin tyytyväinen tähän Canonin 90D. Jo. Mutta sitten tuota, elämä nyt on kuitenkin runtannut joten kuten, että tämä valokuvaus on, harrastus on välillä jäänyt. Ja, mutta sitten tässä pari vuotta sitten, kun mä aloitin ihan tämän videoiden tekemisen kunnolla, niin kyllä tämä videoiden tekeminen on, se on ihan pirun mukavaa, ihan omaksi kivaksi iloksi. Ja tiedätkö, mukavaa niin kuin laittaa nettiin, että muutkin näkee, tiedätkö, te muut näette, minkälaista mun elämä on ja minkälaista, mitä mä touhuan ja minkälaisista asioista mä teen videoita. Ja nytkin mä tuota, mietin tässä eilen ja tänään, kun mun piti tuota, eilen jo tehdä tämä video. Ja mä kaikki niin kuin laittanut kamerat ja kaikki jalustat ja tiedätkö, kaikki niin kuin valmiiksi. Ja tuota, sitten tuota, sitten tuota, mun piti ottaa kuvaa. Sitten mulla oikeasti mulla tuli niinku semmoinen backout, että katsos vaan kaikki niinku mielestä. Mä en tiedä yhtään mikä siinä oli, mutta en mä sitten tullut tehtyä, mutta nyt tässä tietokoneella olin tuossa tietokoneella ja yhtäkkiä vaan keksin, että mäpä teen paheista video. Nyt mä rupesin tekemään, mutta nyt vähän huomasin itse, että sä näet, että mä oon puhunut paljon muustakin, mutta tuota, paheet on aika semmosia, että aika kysymysmerkkisiä muiden silmissä. Paheita voi olla ihan laidasta laitaa ja niitä pitääkin olla, että, mutta tuota, kunhan se on terveen järjen rajoissa tietenkin. Ja tuota, tai ainakin lähellä sitä. Mutta mulla on ainakin nuo energiajuomat on aika isokin pahe ja pitäisi päästä oikeasti eroon niistä, mutta se on, mä voin nyt ihan niin teille katsojille ja kaikille, niin kuin ketkä katsoo tätä, niin katsoa sanoa, että mä oon koukussa ja aika isossakin ongen koukussa tai virvelikoukussa, missä onkaan. Niin. Energiajuomia ja sitten tuota, kolajuomia, mä oon ollut tosi monta vuotta niin kuin energiajuomia, mutta kolajuoma toinen on ollut semmoinen, että siinä en mä tiedä,
se ei ole niin kuin sokerihumala, vaan tulee niin kuin, mä en sanon sitä kofeiinihumala, tulee semmoinen mukava olo ja juttu lentää ja kaikki on niin piru hauskaa, niin se jotenkin, että voi muiden silmissä olla vähän kyseenalaista ja tiedätkö, vähän semmoista outoa ja niin kuin, tämmöistä niin kuin liian yliampuvaa. Mutta kun mä oon toisen asteen ADHD ja se niin kuin, mä teen niin kuin kaikki täysillä. Mä teen tiedätkö, kaikki niin kuin satalasissa ja kaikissa asioissa niin kuin hyppään syvään päätyy samaan tien. Mutta tuota, se on semmoista mun elämä. Mutta mä nyt tuun kertoa sitä enemmän ja kertoa mun rutiineista enemmän vaikka toisella videolla. Ja nyt muuten, otapa nyt ensi viikolla, kun on 15. päivä. Ensi viikolla mä lähden reissuun ja mä lähdetään muutaman kaverin kanssa tuosta naapurikunnasta Lappiin, ajetaan aika Kittilään. Siellä ollaan vissiin yö tai kaksi, vaan ainakin yksi yö ollaan. Sitten meidän pitäisi lähteä tekemään Nordkamisa, käydään totta kai vaan valokuvaa ja kun me mennään Oulun läpi, niin mä käyn hakemassa tähän Canonin 90D:hen, niin yksi terasen muistikortin ja videoita tulee ainakin varmasti sieltä, en tiedä minkälaisia, mutta tulee ja kuvia tulee ja kuvista muuten puhe olle. Jos haluatte nähdä mun enemmän muuttamia valokuvia, niin Facebookista löytyy yhteisö Jorge Uusitalo Photography ja sitten toinen Facebookin yhteisö on rokkarielämää muistaakseni se oli. Joo. Siinä saa seurata ja tykätä kummassakin, jos haluaa. Sinne fotografiin mä laitan kaikki ottamani valokuvat ja rokkarin elämää, niin sinne laitan videot oikeastaan. Niin saa seurata ja tykätä ja olisin tosi kiitollinen, jos tykkäsitte, kun olisi mukava saada mahdollisimman monta tykkääjää ja seuraajaa sinne yhteisöön. Ja nyt mä oon tässä viimeisen vajaa kahden kuukauden aikana niin päivittänyt sitä hyvinkin aktiivisesti. Niin sinne tulee kyllä heti, kun otan kuvia ja vähän käyn noissa reissuilla ja tulee lisää kuvia ja iltakin taas päiväkin painua taas iltaan, mutta sellaista mä oon vähän miettinyt, mutta saa nähdä. Kun mä katson ensimmäistä kertaa, käyn tuolla Fotonortekillä, mistä tämä runkokin on hankittu ja tuo objektiivi, millä mä nyt kuvaan, niin ne on Fotonortekin Oulusta tilattu, niin käyn siellä paikan päällä katsomaan sitä korttia ja varmasti semmoisen kotelo, minkä saa toisenkin kortin ja kaksi akkua. Ja mitähän muuta mun piti. Mä en muista mitään, mutta katsotaan mitä löytyy. Ei nyt kuitenkaan kaikkia tuhuta rahoja. Mä oon viime vuosina ruvennut pikkuhiljaa ymmärtää, mutta kun tulee kuitenkin, mä oon pirun tiedäkö impulsiivinen. Mä oon impulsiivinen monessakin asiassa, niin tiedätkö rahan käytetä, jos mulla on vaikka 300, niin ei se nyt haittaa, jos mä tilaan tuon, maksaa 100. Mulla on vielä 200, niin tai jos se maksaa vaikka 60, mun 300, niin ei se haittaa, jos mä otan, niin vielä on niin 240. Ja jos mä tilaan tuon ja vielä yhden tuon, niin huomaakin, että sitten on kiva 100. Niin sitten niin tyyliin tietää, että nyt mennäänkin sitten säästökuuria taas pitkään aikaa, tiedätkö, että ei ole vain tiedätkö rahaa oikein. Bensaa on, mitä mun korolla saa, menee 98, mutta ei oikein muuhun. Mutta kyllä se kirpasee aina, mutta eihän mä voi silleen mitään, tiedätkö, sille impulsiivisuudelle, mikä mulla on. Mulla on aina ollut se ja mä oon todellakin, tiedätkö, elämäni aikana saanut kärsiä siitä. Se impulsiivisuus on vaan mulle niin semmoinen iso juttu, tiedätkö, elämässä. Se on joka päivän haaste, niin kuin tämä ADHDkin. Mutta semmoista mun elämä on, että mä elän omanlaista elämää. Vaikka mun naapuri voi elää toistenlaista elämää, mutta tämä on minun elämä.
Eihän sille voi vain mitään. Mutta sen kanssa on opittava elämää ja kyllä mä niin huomaan niin jokapäiväisessä tuota elämässä, että ADHD ja impulsiivisuus ja keskittymishäiriö on, siis se on tosi merkittävässä osassa mun päivää niin arkena ja jokapäiväisessä elämässä, niin kyllä se huomaa heti, että välillä se tuo oikeasti niin haasteita ja kiusallisia tilanteita ja sun muita, mutta kyllä mä oon niin oppinut pikkuhiljaa hyväksymään sen, mutta että kaikkihan ei hyväksy, että mä oon tällainen impulsiivinen, semmoinen viriili ja tiedätkö tämmöinen energiapaukku, niin ilman energiajuomiakin, mä oon tämmöinen energiapurkauspersona, niin. Mutta kyllä niin kuin, mulla on taipumus niin saada monet ihmiset niin nauraa, jos niillä on huono päivä, niin nauraa ja nauraa niin kyyneet silmissä, että niin piristään toista päivää. Ja, mutta kyllä minusta löytyy tietenkin sekin puoli, että mä osaan kuunnella ja auttaa ja tukia ja tsempata, vaikka itsellä ei ole kaikki kunnossa, mutta kun mä oon niin viimeisen päälle, tiedätkö niin epäitsekäs ihminen, että mä ajattelin aina, tiedätkö toisen parasta, niin se, se on tuonut mulle hyvin paljon uusia tuttavuuksia, joista on paljon ystäviäkin tullut, mutta eihän niitä ystäviäkään liikaa ole. Mutta tämä oli tämmöinen video. Olikohan tässä kaikki nyt? Oli varmaan. Nähdään ensi videolla. Kiitos kun katsoit. Moi.